Tämä ottelu on joukkueturnauksen ensimmäisen kierroksen karsintaottelu. Ensimmäisenä kehään saapuu joukkue numero 1. He edustavat dynastiaa. Solomon Street ja Septimus! Oikein lämpimästi tervetuloa FCF Wrestlingin YouTube-kanavalle. Seuraavana luvassa joukkueottelu. Eikä mikä tahansa joukkueottelu, vaan joukkueturnauksen ensimmäisen kierroksen ottelu. Selostuksessa tänään Miko sekä Arpo. Terve. Ensimmäisenä kehään saapuu tosiaan dynastiaa edustavat Solomon Street sekä Septimus. Ja yleisö ei heistä oikein tunnu pitävän. Näin se käy. Mitä enemmän voimia, niin sitä vähemmän rakkautta. Septimusta ja Solomon Streetia on vastaan tulossa Ken Kallio. Ja Ken Kalliolla on tänään mysteeri toveri. Minä yritin häntä jututtaa aiemmin, että kuka se hän mahtaa olla, mutta Ken Kallio sanoi vaan, että hän on iso. Ja heidän vastustajansa ensimmäisenä kehään saapuu Suomen ensimmäisen painitähden Gus Kallion pojan poika. Sukunsa tilataan Louisianasta, 172 senttimetriä, 75 kilogrammaa, Ken Kallio! Sieltä saapuu pojan poika, Ken Kallio, suoraan sukunsa tilalta. Ja yleisö mylvii hiihoita, kuten asiaan kuuluu Ken Kallion tapauksessa. Ja jäämme innolla odottamaan, kuka on tämä Ken Kallion joukkuetoveri joukkueturnauksessa. Kallio astuu kehään ja Salomon ja Septimus naksuttelevat heidän rystysiään odottavaisina. No niin, katsotaanpas. Solomon Street! Septimus! Minä en pelkää teitä! Koska minä olen etsinyt itselleni joukkueparin ja olen löytänyt joukkueparin, joka on yhtä kova atleetti kuin iso isäni oli aikanaan. Hän on yksi suomipainen kokeneimmista nimistä. Hän on Starkander! Oho! Vai että Starkander? Jaa. Sieltä tulee metallisoturi Starkander. Ken Kallio on kyllä vetänyt melkoisen tikun tässä. No kyllä vaan, siellä näyttää olevan tällainen teräksen harmaa pappa parta. No, äläs nyt vielä, ei se karvan väri taistelutahtoa määritä. Mutta Starkander on kyllä vakavasti otettava vastustaja kenelle tahansa. Ehdottomasti. Hän on konkari, hän on paininut Suomessa monta vuotta ja myös ulkomailla käsittääkseni. Näin Adder nousee sieltä vielä hieman köysille poseeraamaan. Tosiaan tämän ottelun voittaja etenee joukkueturnauksessa seuraavalle kierrokselle ja joukkueturnauksen pääpalkintonahan on tietysti aivan ihka ensimmäiset FCF Wrestlingin joukkuemestaruusvyöt. Katsotaanpa sitten, jos tässä tuomari saa pikkuhiljaa sieltä pelin valmiiksi, niin voidaan varmaan kohta lyödä kelloa. tuomari Domi laittaa Adderin mukanaan tuomat luut ja kepit nurkkaan, jotta niitä ei kolistella ottelun aikana. Suojat on tarkastettu. Yleisö alkaa lämmetä. Yhteinen Adder X, Ken Kallio, chantti, hiihoi Adder raikkuu täällä pressassa. No niin, kehä jää ensimmäiseksi Kallio ja Septimus. Tosiaan joukkueottelussa yksi kustakin joukkueesta kerralla kehävuorossa. Ja kello kilahtaa ja ottelu on valmis alkamaan. No niin. Kallio ja Septimus väijyvät toisiaan ja lukittautuvat. Septimus taitaa hieman kurkusta tarrata siellä, mutta kuitenkin Ken Kallio pääsee sieltä käden äärelle, vääntää rannelukon. Rannelukko Septimuksessa kiinni ja ikävää vääntöä. Ja Septimus irrottautuu lukosta ja painaa Kalliota kulmaa vasten. Tuomari kuuliaisesti menee laskemaan sinne viiteen, pitää päästä ennen viittä irti, mutta tulee diskotuksi. Ja Septimus päästää irti aivan sääntöjen puitteissa.
Tuomari Domi käy tarkastamassa, että onko Kallio vielä hengissä. Ja potku keskivartaloon. Tästä minun kulmastani näytti, että olisi mennyt vesiraja alapuolelle, mutta ei ilmeisesti kuitenkaan. Tuomari ei puuttunut peliin ja lähettää kulmaan, mutta Kallio väistää. Ja Kallio on saanut energiaa itse. Seppimus tuli, mutta... Kallio vääntelee ja kääntelee ja armdragille heittää Seppimuksen vastakkaiseen nurkkaukseen. Hiihoi. Ken Kallio näyttää kyynärpäätään, tuleeko sieltä Bionic Elbow, mutta Seppimus se väistää. Seppimus väistää helposti. Ken Kallio Salomon näyttää kääntää olevansa sisukas. Ja. Ota ton kehän, me ei oo kannat yrittämällä tonkaan. Mä haluun löytää sulle stream, mitä mä osaan. Kuten sanoin, Ken Kallio on sisukas ja hän haluaa näyttää, että ei ole mikä tahansa räsynukke. No, tässä tuntuu olevan Salomonilla tahto saada sinne arvoisensa vastustaja. Itse asiassa Salomon Street sanoi tänään aiemmin, että Ken Kallion ei tarvitse hävetä, että kaikista ei ole vain mestareiksi niin kuin Gus Kalliosta tai Salomon Streetistä. Ja jotkut ovat synnynnäisiä räsynukkeja lämmittelyä varten. Kallio täyttää nämä vaatimukset Streetin mielestä aivan täydellisesti. No siltä se juuri näyttää. Siinä kun kerran lyötiin päähän, niin kaverilla nousi kantapäät ilmaan. Mutta nyt Stark Adder vaihdetaan kehävuoroon. Stark Adderillä ja Salomon Streetillä on erittäinkin läheistä historiaa. Nämä kaverit on painineet monestikin toisiaan vastaan ja nyt aletaan näkemään varmaan kunnollista painia. Adder väijyy. Kukit ei! Se olikin väistöliike. Adder ottaa takavien, mutta Street saa rannelukoon. Tosiaan Stark Adder vei Salomon Streetiltä myöskin mestaruusvyön Pohjoismaiden mestaruuden aikanaan. Ja siitä syystä Salomon Street huutaa, että ukko, missä on mun vyö? Mutta vyötä ei ole näkyvissä. Tällä hetkellä Pohjoismaiden mestari on The Sun. Ja Streetillä on nilkka kiinni. Oho. Sieltä Adder ottaa side headlockin. Toiselle puolelle kääntää. Ja kääntää käsilukkoon. Yrittää viedä kättä sinne taakse. Street kuitenkin turvautuu ikäviin keinoihin, yrittää sieltä vähän parrastakin repäistä. Ja... ei se minusta ollut parrasta kiinni, sen oli isku keskivartaloon. Ja Stark Adder keräilee. Ja lähettää köysiin. Adder väistää clotheslinein, ottaa itse köysistä vauhtia ja... Otta Salomon raalla voimalla! Kuitenkin Adder saa edukseen ja sieltä kamppaa Streetin maahan. Nyt Adder menee vaihtamaan Ken Kallion vuoroon. Ja hiihoi, Ken Kallio tulee. Hänen vaihto. Lähettävät Salmeni köysiin ja... Tupla kyynärpää iskulla. Street matkoi. Septimus hyppää kehään. Sieltä Septimus lentää Streetin päälle ja näin on Ken Kallio. Ken Kallio menee selättämään. Yksi, kaksi. Ja Street pääsee vielä punnertamaan. Joo. Tämä ei vielä Streetille riitä. Ja Kalliolla kaalalukko, mutta noin! Siinä nähdään voimanero. Septimus lyö itse sisään kehään ja alkaa tarjolla kättä Kallion kuulaan. Tuomari yrittää saada järjestystä takaisin. Ja ihan laskun puitteissa jälleen kerran Kallio pääsetti irti. Ja taas! Septimus hieman uuvuttaa siinä Kalliota köysiin. Ja ihan hyvin luvun sisällä päästettiin irti ja selätys 1-2. Ei, Ken Kalliolla on vielä taistelutahtoa. Hän on yhtä sisukas kuin iso isänsä. Menee kielisolmuun näissä isoissa. No, mutta Septimuksella on päälukko ja vaihdetaan Salomon Street sisään. Nyt iso mies siellä. No niin. Ja Street tulee. Siitä selkään. Ja katsotaan, Kallio keräilee itseään aika velton näköisenä, peittää 1-2. No, ei ihan vielä valmis. Katsotaan kuinka tämä väsyttäminen tästä vielä etenee. Kyllä tässä täytyy antaa. Yritetään päästä läpsylle. Ja Salomon ehkä tahtookin saada Stark Adderin sisään kehään.
kenties. Vai alkaako tässä jo kiinnostaa voitto enemmän? Street näyttää keskisormia Adderille. No ensin vähän kiristetään selkärankaa. Ja viiden sisällä ihan kiltisti päästetään jälleen irti. Tällä tavalla näitä vastustajia väsytetään. Täytyy käyttää jokainen sekunti hyödykseen. Nyt Kallio kuitenkin iskee Stridia keskivartaloon toistuvasti. No ja sieltä Salomonilta polvi keskivartaloon, kaulalukkoon, nostetaan Kallio pystyyn ja kohta lähtee. Oi! Mikä siinä supleksi. Oli supleksi ja katsotaan, peitetään. Ja. Yksi, kaksi. Oho, ennen kahta. Ken Kalliolla on taistelutahtoa, kuten tässä on jo toistuvasti todettu, mutta sitä ei voi alleviivata liikaa. Salomon ja vaihto Septimukseen. Kallio nostetaan köysiä vasten. No niin. Oo, ja siinä tarjoillaan hieman potkua keskivartaloon ja suplex. Avustettu sellainen. Dynastia näyttää dominanssiaan. Kalliota irvistyttää kovasti Septimus. Tuleeko selätys? Kyllä. Ja yksi, kaksi. Mutta ei, Ken Kallio jatkaa taistelua. No, tuomari oli tässä hieman myöhässä, mutta... Selkeästi Ken Kallio haluaa edetä Stark Gatherin kanssa joukkueturnauksen seuraavalla kierroksella. Siellä tarjoillaan kättä. Kallion suojaus kuitenkin pitää. Oi, mikä läpsi. Ken Kallio kapua jaloilleen. Iskee Septimusta heijarilla. Ja nyt taas tuleeko sieltä Bionic Elbow, mutta ei. Sieltä tulee potku keskivartaloon. Ja Septimus lähettää Kallio köysiin ja... Ei. Kallio väistää. Päästää toisenkin kerran. Ja oi, mikä hyppy, kierre, kyynärpää, isku. Septimuskin ja nyt Kallio pääsee vaihtamaan Stark Gatherin. Vaihto tulee. Ja toisessakin nurkkauksessa vaihdot ovat suoritettu Stark Gather ja Street kehävuorossa. Ja oi, pistää hyppypotkulla. Ridin mattoon ja Septimuksen perään mennään seuraavaksi ja komea supleksi sieltä keskelle kehää. Nyt Stridkin on pystynyt ensikirillä sieltä Stridia horjumaan. Näin taas Ken Kallio vaihdetaan kehävuoroon. Ken Kallio lähtee kapuamaan yläköydelle. Hieman pysähtyy poseeraamaan siinä yleisölle. Nyt mutta Salomon ja Septimus. Nyt heillä... En nyt ihan mennyt suunnitelmien mukaan ehkä tämä. Katsotaan ja Stark Gatherin. Ja potku leukaan tuosta hypystä. Siinä nähtiin kuinka Ken Kallio pelasi aikaa köyden päällä. Katsotaan mitä seuraavaksi. Salomonilla takavyö kiinni ja... Ja oi, Septimus iskee DDT:llä. Salomon iskee German suplexin ja suoraan selätykseen. Ja yksi, kaksi, onko se siinä? Kolme. On, se on siinä. Salomon Street, Septimus, Dynastia etenee seuraavalla kierroksella joukkueturnauksessa. Salomon Street ja Septimus! Tietenkin ennen kuin tästä oli puhe tästä Kallion uudesta parista, mutta kyllä minä ajattelin, että tässä oli meidän ennakko, se olisikin taannottelija. Ei voi kieltää, etteikö Dynastia olisi ollut hyvinkin dominoiva viime aikoina FCF Wrestlingissä. Salomon Street ilmaisee, että he ovat ensimmäiset FCF Wrestlingin joukkojen mestarit tulevaisuudessa. Mutta yleisö haluaa, että Dynastia lähtee nyt lätkimään. Siellä Stark Gather ottaa jo Ken Kalliota jaloilleen. Ken Kallio oli oikein iso käsi, erittäin sisukasta toimintaa. Varmasti iso isä siellä haudan pohjalla ylpeänä. Ja jälleen hiihoi Adder yhteishuudahdukset kaikuvat pressassa. Adder pyytää hiljaisuutta. Onko tässä häviäjä? Ei! Näettekö te tässä häviäjän? Ei! Tämä on taistelija! Aivan näin. Kuten Stark Addersin sanoi, Ken Kallio on taistelija. Kalliolla rinta punottaa kyllä sen verran, että muutama läpsy siihen taisi tulla otettua. Näyttää kyllä kivulealta nuo jäljet, mutta sellaista on paini. Sellaista se showpaini on. Kiitos kun olitte tätä ottelua seuraamassa FCF Wrestlingin YouTube-kanavalla. Joo. Ottakaa kanava seurantaan ja muutkin sosiaalisen median kanavat. Facebook, Instagram, mitä vielä on. Kiitoksia. Kiitos ja kauniita unia.